Hyvää päivää ja tervetuloa Teemon kaappaan. En kyllä noihin piinaksiin ennen koske, kun minulla rupeaa silmä harittamaan, kun ottaa vähän terävää. Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. Kovan tuulen varoitus. Merenkurkku ja pelämeli, etelän puolesta tuulta huomenna 16 metriä sekunnissa. Selkämeri, etelän ja lounaan välistä tuulta huomenna 14 metriä sekunnissa. Odotettavissa huomisiltaan asti. Suomenlahti, Pohjois-Itämeri, Ahvenanmeri ja Saaristomeri. Etelän ja lounaan... Hei, eikös me ollaan aikaisemminkin tavattu ja silläkin kertaa oli paha.
Katsotaanpa mistä kaikesta tulee sakko tällä kertaa. Pistähän puhaa. Nyt taitaa tulla sen verta iso sakko, että taitaa olla parempi, että soitat äidillesi ja kysyt saatko käydä kukkarolla. Ei taida säästöpossussa tällä kertaa kolikot riittää. Voimistuvaa etelän puolesta tuulta aamuyöllä 10-14 metriä sekunnissa. Päivällä tuuli voimistuu edelleen, iltapäivällä 12-16 metriä sekunnissa. Paikoin nutua tai sumua, yöllä räntäsädettä. Saimaa. Etelän puolesta tuulta 2-6 metriä sekunnissa, aamusta alkaen 4-7 metriä sekunnissa. Paikoin nutua. Kahden vuorokauden säätiedotus merenkulkijoille. Odotettavissa tiistai-illasta keskiviikkoiltaan. Suomenlahti, Pohjois-Itämeri, Ahvenanmeri ja Saaristomeri. Etelän ja lännen välistä tuulta, kovan tuulen todennäköisyys 70%. Iltapäivällä lännen ja pohjoisen välistä tuulta alle 14 metriä sekunnissa. Pohjalla. Yöllä etelän ja lännen välistä tuulta alle 14 metriä sekunnissa. Iltapäivällä lännen ja pohjoisen välistä tuulta, kovan tuulen todennäköisyys 40%. I'm gonna go to the bathroom.
Terve! Mikä oli pojalla mielessä? Ei toi mikään häävi oo toi sun ruostekasas, mutta auto se on, kun siinä on 4 rengasta rattia. No, moottorista puuttuu puolet ja vetävä pää on väärä. Mutta saadaan me sitä varmaan sellainen kauppakassi sulle. Voit Teimolta käydä hakee muroja ja mehua sitten. Ota toi mun ferkku tosta, et pääset kotiin, mutta Jätkillä yks kyrvän syy. Pääsit satana oo sen kaasupolkimen kanssa kauhean tiukkana, kun kyllä se ottaa sitä bensiiniä jo aika kovasti toi kone. En jaksa kattoo sun naamaa. Voi vittujen vittu! Jumalauta!